Kokoonpanojen tarkisteleminen. Uusi kokoonpanojen visualisointityökalu SOLIDWORKS 2010 toimii kuten interaktiivinen osaluettelo, mahdollistaen käyttäjän tarkistella suunniteltuja kokoonpanoja kokonaan uudella tavalla. Kaikkia syötettyjä attribuutteja voidaan käyttää filtteröimään kokoonpanoa. Lisäämällä värimäärityksen on entistä helpompi havainnoida, mitkä osista vastaavat lähinnä annettua määrittelyä. Kokoonpanoa voidaan tarkistella osien attribuutteihin annetun tiedon mukaisesti, jolloin esimerkiksi voidaan havainnoida erikseen valmistettavat ja ostettavat osat. Visualisointityökalun piirrepuusta voidaan piilottaa määrittelyn mukaiset osat niiden paremmin havainnollistamiseksi. Määriteltävää yhtälöä käyttäen voidaan tarkistella esimerkiksi samojen osien kokonaispainoa tai niiden yhteishintaa, kuten seuraavaksi tehdään. Visualisointipiirrepuusta nähdään näin kunkin osan kokonaiskappalemäärän yhteishinta. Kokoonpanoliitosten tarkistelua on parannettu. Esille tulevasta liitoslistasta voidaan nähdä viivan yläpuolella, miten valittu osa on kiinnitetty, ja viivan alapuolella, mitkä osat ja millä liitoksella ne on kiinnitetty valittuun osaan. Tarkistelun avulla on helpompi esimerkiksi nähdä, mitä liitoksia täytyy mahdollisesti generoida uudelleen, jos osa vaihdetaan.